Tää on vähän... Mitä? Oi, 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 täällä on kavereita. Your team is in the safe zone. Requesting recon in my location. Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online. Missä? Frago! Tos. Saa pois se. Joo, nadella päällä. Olisiko se ollut jostain tästä? Missä? Mun ruumiin kohdalla häijä juoksi suoraan. Oli oma kate ja kyllä. Muutama sekunti jäljellä. Mennään tappiin. Mennä tolle kaupalle vai jatkaa jotenkin eteenpäin. Hetkone, tuo luoi, tosui. Varmaan menee kaupalle. Menee kauppaa kohti. Joo, näki mut. Downi. Downa. Ai, tässä. Nooo, mä rafale. No, mä katon sinne. Putain, mais non, mais y'en a partout. Mä pleittan. Vitun hieno peli, mä haluun mun kiikarin takas. Missä? Niin vittu, jossain sit palvelu. Ai vittu, täällä on pari kaveri. Täyspräkkisääjä. Mä sain yhden downin. Se varmaan oli se, joka tuli lisälle. Tapoitko se? Mä en tappunut vielä ketään. Tos! Yks tappo. Toinen ajo siin. Hyvä! Tuolla! Täyspäin. Kaasun. Target on relocated. Copy. Siinä on pressi päällä. Täyspäin uudestaan. Ja joo, on. No hits on that round. Ammut sä. Downi. Hyvä. Hyvä. Ai. Mistä? Mä ammuin vahingossa. Osu. Pressa tulee pois. Oikealta. Vai vittu. Suoraan tuot meidän selän takaa. Joo, pleitta. Joo, vedetään täältä. Alarinteen kautta. Okei, vittu, ne gatekeepaa meitä. Mis mennään? Missäs? Pakko, mun on laitettava pressi siihen. Juokse suoraan kohti. Kattoo tänne. No alakerros. Ykköskerros. Osuin. Oikealta tulee pitkä jengi. Impact, no joy. Mä menen suoraan päin. Mä menen vaan ohi. Laita UAV päälle.
find cover. Copy that. UAV is on station. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Oi oi, vittu, kahdesta suunnasta, kahdesta suunnasta. Tässä ihan. Joo, kahdesta suunnasta. Helvetin perseen. Be advised, UAV is exiting the AO. Meillä on vitusti just siellä kentässä. Se mä koitan mennä kasvulle. Siinä kaupalla on kaksi äijää. Sen kaupan oikealla puolella. Voi vittu. Kere just täältä hard rotate ja siinä on nyt ihan vitusti jengi. Kaikki paitsi yksi on yhden hengen tiime. Tää on hyvä, tää on hyvä. Pysy siellä vaan, ihan rauhassa. Ja klusseja päälle, klusseja sinne. Ne, mä voin lyödä vetoa, että kaverit on täällä. Lorna support incoming! You got gas moving in. Copy your mark. Force the strike is down. Leikki vaan. Tulee kohta sieltä, niin... Se ei oo enää se... Oh, nice, hyvä. Hyvä, hyvä. Kolme tiimiä, neljä playeria, eli nostiks joku joku takas? Siellä, hyvä. Hyvä, hyvä. Vittu pois nadei. Sulla on 10 laukaus siinä, niin se... Ei tarvi tätä ei tarvi reloadaa. Onks tossa kakkoskerroksessa? Näkyisikö siellä piippu? Kato sinne. Joo, siinä on äijä. Ja kato on vielä. Hyvä! Sillä ei oo enää selfie varmaan. Ja ne tulee sua kohti, sulla etu, you can do it. Talos äijä. Ai sun talos. Vittu mikä recoil. Pysy hengissä. Pleittiin. Mäelle ja pleittiin. Gas is down. Marking new safe zone. Siel. Gas is closing in. Yksenä. Jumalauta! Kyllä! Open scoreboard. 8-1.